Hi girl! Multa kysytään tosi usein, että kasvaako mulla parta, ajanko mä mun partaa. Mä ajattelin, että mä teen tämmösen videon vähän niinku karvan poistomenetelmistä, mitä mä oon käyttänyt. Ja kuten tiedätte, niin mä oon vähän tämmönen ihonhoito, kosmetiikka-intoilija. Aloitetaan vaikka höylistä. Mä oon koittanut oikeesti kaikkien brändien höyliä. Mä oon koittanut Shickia, mä oon koittanut Gillettea, mä oon koittanut Wilkinson-Swartia, Pickia, aivan kaikkia. Mun ehdoton suosikki parran ajoon on ehdottomasti tämmönen Shikin höylä. Tässä on tämmönen kiva moisture bar, joka helpottaa myös tää ihon ärtymistä, että se ei ärty niin paljon. Ja tän saa myös pois eestä, niin tällä saa tehtyä tosi pikkutarkkaa jälkeä sitten. Mä en käytä minkäänlaisia partavaahtoja tai semmosia miehille suunnattuja tuotteita, koska ne on yleensä tosi hajustettuja ja ne ärsyttää mun ihoa tosi paljon. Enkä suosittele kyllä kenellekään muullekaan niitä, koska siis... Sä vaan kuoli, kun sä käytät niitä. Mä ehdottomasti suosin ihan hiustenhoitoainetta, joka on hajusteentonta. Ja itse suosin tosiaan mahdollisimman paksua hoitoainetta. Nyt mulla on tällä hetkellä käytössä ja testissä tämmönen LVn hiustenhoitoaine, joka on täysin hajusteeton. Ja en ole vielä löytänyt semmoista kasvojensuojelusgeeliä tai mitään tämmöistä tuotetta, joka ei ärsyttäisi mun ihoa. Jos mä seivaan mun jalkoja, niin mä käytän tämmöstä Gillette Venuksen kolmiteräistä tämmöstä höylää. En muista tän tarkkaan nimeä, taisi joku Embrace tai joku tämmönen. Mut joka tapauksessa mä oon huomannut semmosen jännän faktan, että mun jalat ärtyy vähemmän, kun mä käytän kolmiteräisiä höyliä. Mä löysin sit netistä artikkeleita, että muillekin on käynyt näin, että heidän iho jostain syystä tykkää enemmän näistä kolmiteräisistä. Joka tapauksessa mä oon koittanut todella monia Gilletten näitä höyliä, näitä naisille suunnattuja höyliä. Ja ihan tähän asiaan poiketen, tosiaan nämä höylät on semmosia, että sä voit ihan hyvin käyttää vaikka kasvoille tarkoitettua höylää sun jaloille, jos sä haluat, että et kuole siinä. Mä suosittelen myös jaloille ehdottomasti niinku hiustenhoitoainetta ihan niinku shavauskeeliksi. Tai shavauskeelin korvaina, ihan mahtava niinku tuote. Te on käyttänyt tämmöstä Gilletten Satin Care Shave-geeliä, jossa lukee jännä fakta, dye and fragrance free. Mutta kun lukee inkiluetteloa, niin täällä on kumminkin mainittu eukalyptus, joka lasketaan itse asiassa hajusteaineeksi. Mä otin Gilletteen yhteyttä ja laitoin heille sähköpostia, että tämä on nyt vähän harhaanjohtavaa, että mä oon itse tosi herkkä hajusteille ja te myytte mulle tuotteen, jossa lukee fragrance free. Heiltä tuli sitten vastaus, että joo, ymmärrämme huolesi, mutta asia nyt vain on näin. Että kiitos Gillette. Tää ei oo vielä ainakaan mitenkään ärsyttänyt mun ihoa, että tää eukalyptus, joka tässä on, niin tää on hyvin pienissä määrin. En usko, että ostan tätä lisää, että varmaan siirryn sitten tuohon hoitoaineeseen takaisin, koska se on toiminut ihan hyvin. Tämä on tullut vain tämmöisenä testituotteena, mutta anyway. Shavauksen jälkeen yleensä kasvoille tai jaloille tai mille vaan kehon osalle laitan aina tätä Paula's Choicein Clinical Instacalm Advanced Redness Relief liuosta, joka on aivan mahtava tuote ärsytykseen ja punaisuuden lievittämiseen. Tämä on pelastanut nyt oikeasti kaikilta razor burn ärsytyksiltä ja kaikilta tämmöisiltä. Voin laittaa linkin tuohon alas, niin mistä voitte tilata tätä Paula's Choicea ja Paula's Choicein muillekin tuotteita. Mä oon koittanut myös muitakin erilaisia menetelmiä poistaa karvoja. Yksi niistä on yksi hyvin kivulias. Nimeltä epilaattori. Mä en käytä tätä hirveän usein. Musta tuntuu, että mä käytän tätä kesällä paljon enemmän. Musta tuntuu, että mä vilauttelen sääreen paljon enemmän kesällä mitä talvella. Kun tällä poistaa karvat säännöllisin väliajoin, niin siihen pikkuhiljaa tottuu siihen kipuun. Mutta jos on pitempi tauko siinä, kun olet viimeksi käyttänyt tätä, niin se kipu on niinku maksimaalinen. Ja esim. Jos mä nyt käyttäisin tätä, kun mä en ole pitkäänkaan käyttänyt, niin mä todennäköisesti niinku huutasin, että naapurit sais sydänkohtauksen. Tää on tosiaan Braunin Silk Epil 5 ja tää on tämmönen niinku verkkovirralla toimiva, koska mä en halunnut semmoista akulla toimivaa sen takia, että mä pelottiin, että jos se menee akku huonoksi, niin sit mä en voi käyttää sitä ollenkaan, koska se ei sit vaan toimisi. Ja eikä mun tarvi muutenkaan niinku liikkua mihinkään, jos mä epiloin, että mä oon kumminkin vaan yhdessä paikassa, niin mitä väliä sillä on, vaikka se toimii verkkovirralla niinku... Mikä tää juttu on, että mitä toimii akulla? Mä oon koittanut myös vahausta, ihan itse tehtynä. Mä oon ostanut tämmösen vahan lämmityslaitteen ja täällä on tämmönen patruuna, jossa on vahaa. Tää kyseinen on ihan hajusteeton, cream tea mineral wax. Ja tää toimii verkkovirralla, tää lämmitetään. Ja sit täällä vedetään semmonen liuska kädelle. Ja otetaan semmonen vahalappu, laitetaan siihen ja vedetään. Ihan niinku perusvahaus. Tää on tosi sotkunen. Sit mä en tykkää tästä, että ne laput sotkee, tää vaha sotkee. Ja sit sitä pitää yrittää saada pois ja sitä ei tuu mitään. Mä oon myös koittanut niitä valmis vahaliuskoja, niitä joita vedetään suoraan pois. Mikä on valmiina se vaha, mutta
en mä tiedä, en mä tykkään niistä, ne on kalliita. Tämä on paljon halvempi versio, jos te tykkäätte vahailla niillä lapuilla. Siinpä nyt oli kaikki, mitä mä käytän mun karvojen poistoon. Ja jos teillä ei jotain kysyttävää, niin kysykää ihmeessä kommenttiboksissa. Ja ai niin, tosi paljon onnea mun pikkuserkuille Alisalle ja Juholle. Sori Alisa, että mä en päässyt sun juhliin tänään, mutta toivottavasti sulla on ollut tosi hauskat synttärit. Muistakaa tilata kanava, kiitos kun katsoit videon. Dior. Ei mulla muuta. Bye bitch. Yksi kytyttö nohti käyttää Diorin epilaattoria, niin sen käy vaan katkes.